Siivouskalenterin luukku numero 18. Altaat ja hanat. Ja mä pyöröitän vähän nopeasti altaat puhtaaksi tiskiaineella ja tiskiharjalla. Mutta jos on enemmän pinttymää, niin puhdistuskivi ja pesusieni toimii loistavasti siihen. Ja hanan ympärykseen mä otan nysvärillä. Ihan täydellinen väline tähän. Ja sit huuhdellaan. Ja sit me kiilotaan hana kuivalla ikkunaliinalla. Ja valmista. Kattokaa miten upea.